Moi. Nyt me ollaan täällä Puolassa, Krakovassa. Ensimmäinen puolipäivä on takana. Meidän lento meni hyvin. Mitä nyt? Yksi laukku 8 jäi matkan varrella, mutta se on vaan tavaraa. Ja sen varmasti saadaan vielä myöhemmin takaisin. Nyt me ollaan käyty syömässä. Pizzeriassa syötiin lounas. Sielläkin käveltiin tähän Kostakopeelle. Ja jopa pienet kahvit. Ne on aika isot kyllä. Amen. Pöytä. Ja sitten tämän jälkeen me mennään ihan ensimmäiseen asuntonäyttöön. Voisi lähteä kohta kävelemään. Sinne kestää puoli tuntia kävellä. Ja sen jälkeen meillä on vielä 2 asuntonäyttöä jäljellä, eli 3 tälle illalle. Ja sitten 3 asuntonäytön jälkeen mennään kotiin, nukkuu ajoissa ja huomenna taas näyttö. Itse asiassa huomennakin on 3 näyttöä. Ihan superjännää. Tuntuu, että on sellaisessa pienessä pökkerässä koko ajan. Väsyttää aika paljon, mutta eikä tästä. Ylipäätään ihan sairaan hyvä fiilis. Tämä vaikuttaa ihanat kaupungilta, ihan niin vanhoja rakennuksia, tosi nättiä. Ihmiset on ihan superystävällisiä. Niin, siis lento meni ihan sairaan hyvin. Mä istuin sellaisen ihanan puolalaisen miehen vieressä, kun Eetu ei päässyt mun viereen. Mut se oli hyvä juttu, koska se oli tosi tosi kiva mies ja mä puhuin sen koko 2 tuntia sen kanssa. Aika meni ihan siivillä. Se antoi mulle Krakova vinkkejä ja kertoi kaikkea. Se oli itseasiassa niin, että se mies oli muuttanut Suomeen vaimonsa kanssa 11 vuotta sitten. Ja, eli heillä oli toisin sanoen niin ihan sama tilanne, mitä meillä nyt on, niin on ollut niin toisinpäin, että he on muuttanut Puolasta Suomeen. Ja oli tosi mielenkiintoista hömötellä sen kanssa. Ja niin. Mutta jatketaan taas pian. Me lähdetään nyt katsoa ensimmäistä kotiehdokasta. Nyt on asuntonäytöt kierretty. 3 näyttöä ja 1 niistä oli ihan perfect. Mä luulen, että se on meidän koti. Mut huomenna on vielä 4 näyttöä. Ja tänään mä tarviin unta, mä väsyttää ihan sairaasti. Nyt ollaan ruokakaupassa Eetu pähkäillä jogurttien kanssa. Mä ottaisin sen Greek style jogurt. Vähän kaikki Greek style. Näkyykö, mä oon vähän väsynyt? Little bit. Tänään maistuu uni. Mutta meidän eka päivä alkaa olla kohta pulkas, kun saadaan tää kauppareissu vielä kuntoon ja sit saadaan unta. Hotellin vihdoin hotellilla. Mikä tää on? Airbnb apartmentilla vihdoinkin. Mä olin niin väsynyt viimeiset 2 tuntia, että nyt voin sanoa, että unta ei tarvi kauaa houkutella tänään. Käytiin 3 asuntoa kattoo. Kaikki oli kivoja. Ensimmäisessä oli ihana, aivan ihana asunto, mutta paikka oli tosi huono. Lokaatio niin kun, se oli vaan ei, se oli ihan hirveä. Ja tokassa oli aika superkiva paikka, mutta kämppä oli jotenkin vähän outo. Siellä oli tosi punainen seinä ja kaikki pinnat lasii, se oli outo. Se oli kiva, mutta outo. Ja viimeinen muy bueno, täydellinen. Me otetaan se ehkä. Me varattiin se nyt ainakin huomiselle. Huomiseen asti. Tai että huomenna päätetään 2 aikaa. Meillä on vielä 4 näyttöä huomenna aamupäivällä. Ja sit me päätetään. Mutta joka tapauksessa ollaan 2 viikkoa tässä Airbnb:ssä. Elikkä sitten sen jälkeen muutetaan sitten. Ja mitäs vielä? Nyt väsyttää. Eetu kokkaili tuolla iltapalaa justi syö ja mä oon jo sängyssä. Otin muuten Suomesta oman tyynin mukaan roudassa käsimatkatavaroissa. Mä pystyn nukkuu ilmasta. Muuten on yöt ihan pillalla. Mut meidän ensimmäinen Krakova-päivä oli siinä. Mä koitan tehdä mahdollisimman paljon videoita täältä, niin pysyy vähän mukana täällä meiningeissä. Snapchatissa on tietty joka päivä jotain. Kannattaa käydä seuraamasta. Löytyy Moona Nieminen nimellä. Ja Instagramiin tulee sitten muita kuvia. Mut palataan pian uusien videoiden kanssa. Ja kiva kun seuraatte. Muistakaa laittaa kanava seurantaan. Ja painakaa peukku ylös. Pusuja ja haleja kaikille.
Moikka. Nähdään taas vielä.